Mikä siellä? Mikä siellä on? Jaa, Foksi. Hei Petri. Älä häiritse. Mitä sä teet? Nautin elämää. Eikö koirat tuu sisälle? Sulle. Jaa, oisko Naira ja Foksi teidän syy? Mä veikkaan, että... Ei kyllä minä oon täällä ihan omasta tahoa. Niin luonnollisesti, joo. Niin. Kyllä. No, mutta ainakin sulla on kavereita. Et sehän se tärkeintä on, että elämässä on merkitys. Mietin vaan sitä, että kun... Nää tässä äsken huiskin Lapialla ja Kolalla, no lumihommat. Ja kahtelin tässä naapurin ajelee oman pihan traktorilla, että... Niin. Kasa ei mene nallekaan, vaan kai se on valintakysymys. Niin se varmaan on. Sillä ei varmaan ole näin monta koiraa. Vai mitä kun... No. Nää minun paleluttaa yhdessä tähän. Oi jestas. Vähän marttyyrimeininkiä. Kyllä myös pärjää. Hyvä. Oi ei. No, mene leikkimään. Meillä on niin kivaa, mene leikkimään. Täällä on tosi kivaa. Oi kau. Oh. No niin, tuutteko koirat sisälle, niin isikin pääsee. Naira ei oo tulossa. No, jääkää tänne ulos. Eipä siinä. Minä lähden sisälle. Heippa.